Hyvää päivää! Tervetuloa meidän toiseen jaksoon. Vautsi, tänne asti ollaan selvitty. Yep. Ja meillä olisi tähän jaksoon ihan aihe. Elikkä tässä jaksossa käsitellään itsekunnioitusta ja itsensä rakastamista. Mitä nuo asiat merkitsee sulle, Nella? No siis mun mielestä ilman itsekunnioitusta sä et voi ikinä oikeasti elää hyvää elämää. Koska siis me eletään täällä niin kuin itteemme varten, että oikeasti, ja sä valitset tai sä teet sun elämän valinnat itse. Niin jos sä et niinku yhtään rakasta itseäsi, niin ei sulla myöskään todennäköisesti ole hirveän hyvä elämä, koska sä et tee niitä valintoja. Se todennäköisesti rakentuu siihen muiden ihmisten miellyttämiseen, mutta se on tosiaan ihan oma jaksonsa sitten. Joo. Tosiaan käsitellään tässä jaksossa ensin itsekunnioitusta, vähän siihen liittyen sitten standardeja ja kaikkea muuta ihanaa. Ja sitten siirrytään tuohon itsensä rakastamiseen ja miten sitten sitä voi parantaa, kohentaa tai vaikka luoda, jos sitä ei ollenkaan sitten ole. Joo. Ihan ekana tämmönen niin kliseinen sanonta kuin ikinä voi olla, että sun täytyy olla itses paras kaveri. Siitä ei pääse mihinkään oikeasti. Ja se tarkoittaa sitä, että sun tulee rakastaa myös niitä epäkohtia itsessäsi. Mitkä saattaa olla sellaisia, että sulla tulee olla sellaisia päiviä, kun sä oot epävarma itsestäsi, jostain sun tekemisistä, ihan mistä vaan, mikä liittyy suhun. Mutta ihan yhtä lailla sun pitää rakastaa myös niitä ja olla silleen, että hei, tää on ihan okei, että musta tuntuu tältä. Ja että kaikilla on oikeasti niitä päiviä silloin, kun on tosi epävarma fiilis ja ei siitä mihinkään pääse. Joo, ja mun mielestä jos mietitään, mitä neuvoja me annetaan oikeasti meidän parhaille ystäville, niin se, että sä et itse eläisi niiden sun neuvojen mukaan. Tai mä yleensä joissain tilanteissa jopa mietin silleen, että mitä mä sanoisin mun kaverille, jos se kokisi tämän. Tai nimenomaan. Niin totta kai mun pitää sanoa myös itselleni ihan samalla tavalla, eikä ajatella yhtään sen vähempää itsestäni ja mitä mä ansaitsen, koska kyllähän mä ajattelen, että mun kaverit ansaitsee ihan kaikista parasta niiden elämässä, niin miksi mä nyt itselleni sit yhtään sen vähempää haluaisin. Ja ei välttämättä se, että se on niin tietoista sillä, että mä haluan itselleni paskaa. Mutta toki sitten, niin kuin kaikissa muissakin asioissa, niin teot merkkaa enemmän kuin sanat. Niinhän se vaan valitettavasti on. Mutta kyllä me varmasti kummatkin tiedostaan, että itsensä rakastaminen ja sitä myötä myös itsekunnioitus ei ole maailman helpoin asia. Ja jos sulla ei sitä ole, niin se ei tule ihan sormiin napsauttamalla kylläkään. Mutta se, että sä tiedostat sen, että hei, mulla on jotain asioita, missä mun pitäisi parantaa, että mä voisin itse paljon paremmin, niin se on jo ensimmäinen askel ja steppi siihen, että sä pystyt olla parempi versio itsestäsi. Tähän, että sä oot itsensä paras ystävä, niin mun mielestä tästä puhutaan ehkä liian vähän tai sitten eri termillä tai eri sanoilla. Mutta siihen kuuluu myös se, että sä pystyt aina tukeutumaan ittees. Sun ei välttämättä tarvii luottaa kehenkään tässä maapallossa. Ei oikeasti kehenkään. Mutta se, että sä luotat ittees, niin se on kaikista tärkein asia. Ja mä oon kokenut nyt sen, että mulla on ollut siis tosi paljon ihmisiä mun elämässä, ketkä on käyttänyt mun luottamusta hyväksi. Ja kyllä mä koen, että jos mulla ei olisi itsekunnioitusta tai jos mä en rakastaisi itseäni siinä määrin, mitä mä tällä hetkellä rakastan, niin kyllä mulla olisi luottamusongelmia tosi paljon. Mutta se syy, miksi mä jaksan tavallaan jatkaa eteenpäin ja luottaa muihin ihmisiin uudestaan, on se, että mä luotan kirjaimellisesti itseäni niin paljon, että mä oon silleen, että ihan sama mitä käy, niin mä tuun aina olemaan siinä ja mä tuun handlaa tämän asian eventually. Että sillä ei ole mitään väliä,
mitä muut, tai siis onhan sillä väliä, mitä muut mulle tekee. Totta kai sillä on väliä. Mutta se, että mä itse tiedän, että mä selviin tästä tilanteesta. Ja tää on vaan väliaikainen, tää tulee väistyä tieltä pois. Niin se on ihan äärimmäisen tärkeää. Niinpä. Koska jos joku muu nyt sattuu tekemään jotain väärin, oli se sitten oikeasti sun kumppani tai perheenjäsen, kaveri, niin me ei voida silleen, se meidän elämän perusta ei voi olla vaan niinku niiden varassa. Että sul pitää olla niinku, se on tosi vaikea oikeasti, eikä sitä vahvuutta saa kuin niiden kokemusten pohjalta silleen, koska sit kun sä tiedät, mistä sä oot selvinnyt aikaisemminkin, niin sun on paljon helpompi uskoa ittees niinku jatkossa, koska sä tiedät, että sä selviit ja se sellainen vahvuus on oikeasti, voi olla tosi vaikea niinku löytää itsestään, mutta kyllä se siellä on. Ja joo. Kyllä, siis juuri näin. Ja paras lause, mitä Nella aina sanoo mulle, me just itse asiassa käytiin nyt jaksoa tämän läpi, on se, kun mulla on käynyt jotain ikävää, niin Nella sanoo, että hei, sun maailma ei kaadu tähän. Niin. Että huomenna on uusi päivä. Niin kuin elämä ei pysäy kenenkään kohdalla. Sillään yhteen tollaiseen asiaan, jos on käynyt jotain ikävää. Että elämä jatkuu ja se niin kuin ylitetään. Ja se on mun mielestä tosi ihanaa silleen ajatella, että oikeasti, jos on semmoinen tilanne, että pahin skenaario ei ole se, että sä kuolet. Niin. Että sä oot näin, että hei, että tää on tosi inhottava asia, mutta et kuoleeko tässä joku? Sitten jos sä oot näin, ei, niin sä oot vaan, että no niin. Jep. Se on tosi hyvä. Ja niille kaikille tunteille pitää mun mielestä silleen vähän niinku antautua. Tai niinku, silloin kun susta tuntuu oikeasti ihan helvetin pahalta, niin sä voit rauhoittaa itsesi oikeasti sillä, niin kun, että mä en kuole tähän. Että mä niin kun tunnen tämän tunteen niin syvältä, kun se on. Ja en mä voi kuolla tunteeseen. Toi on tai tosi niin tärkeä juttu. Niin. Oikeasti tiedostaa. Oikeasti silloin, kun siis musta tuntuu, että kaikki vaan kaatuu päälle, niin välillä mä vaan niinku itken ja oon vaan silleen, niinku sanon mun päässä sen, että nyt mä vaan antaudun. Tai niinku mä vaan oon. Nyt mulla on paska fiilis ja mulla niin, saa olla huono fiilis. Niin. Se on tosi niinku vapauttavaa, koska no joo, eihän oikeasti aina pysty siihen, riippuu paljon missä sä oot, missä sä teet. Mutta periaatteessa, mitä sitten, jos sä oot kaupassa ja sä vaan romahdat, niin oikeasti anna sen vaan tulla, koska loppupeleissä, mitä väliä? Niin. Sä et kuole siihen, eikä kukaan muukaan. Niin. Myös se, että sun itsekunnioitus riittää siihen, että sä ymmärrät, keillä ihmisillä sä ympäröit itsesi. Sehän on pääasia, että sä oot itse vastuussa siitä, että ketä sun ympärillä on. Ja jos ne on sellaisia ihmisiä, tai jos sä oot niin kun ympäröity sellaisilla ihmisillä, keillä ei ole niin kun kunnioitusta sua kohtaan, jotka sanoo sulle ilkeitä asioita tai käyttäytyy tosi ikävästi, niin se, että sä pystyt olla niin besu itseskaan, että sä pystyt joko verbaalisesti puolustaa ittees, tai sitten tekojen myötä puolustaa ittees. Samalla lailla kuin puolustaisit sun parasta frendiä. Ethän sä nyt kattois, kun sun kaveri niinku silleen nöyryytetään tai haukutaan tai puhutaan ikävästi tai mitään. Et verbaalisti joko sanot, että hei, mä en tykkää, että sä puhut mulle noin. Et lopeta. Että mä en ansaitse tollasta. Tai sit jos sä koet, että sä et pysty sanoa noita asioita, toi on liian vaikeeta, niin se, että sä vaan poistut paikalta. Jep. Sä oot näin, että hei, sä mietit silleen, että tää ei tunnu musta todellakaan hyvälle, että mun on nyt pakko poistua. Sä mietit noin, sun ei tarvii välttämättä sanoa mitään, sä lähdet vaan niinku vittu kotiin. Niinpä. Oikeesti. Ja silleen, että sekin, että sun pitäisi osata olla, tai niinku pystyy olla oma itses, täysin oma itses ihmisten seurassa. Ja toki jos sulla on jotain epävarmuuksia ja tämmöisiä asioita, mitkä johtuu itsestäsi, eihän se ole helppoa. Mutta jos se siirtyy siihen, että muut ihmiset saa sulle joko häpeän tunnetta
nolostumisen tunnetta siitä, että sä vaan kirjaimellisesti oot oma itses. Niin I hate to break it to you, mutta sun on pakko lähteä. Sun on pakko kävellä siitä niinku tilanteesta pois, koska toi ei ole normaalia. Kyllä. Ja mä voin sanoa, että mä oon oikeasti ollut monesti tilanteessa sen takia, koska mulla on ollut sellainen ihminen mun elämässä liian kauan, joka on aiheuttanut mulle sitä. Ja enhän mä niinku periaatteessa siitä voi syyttää vaan itteensä, että on niin pitkään vaikka asettanut itsensä siihen tilanteeseen. Että se nyt vaan on karu fakta, mutta siis se, että sä uudestaan ja uudestaan meet semmoisiin paikkoihin, tilanteisiin, missä on niitä ihmisiä tai jotain, ketkä nöyryyttää sua, tai sulle ei ole siellä siinä tilassa hyvä olla, tai niinku, monillahan voi olla vaikka vaikea perhe tai joku sukulaissuhde, niin ei sekään tarkoita, että sun tarvii mennä sinne, tai silleen niinku, että sä voit olla menemättä paikkoihin, missä sua niinku alennetaan. Tai silleen, tai sä voit mennä ja sä voit poistua heti, kun susta tuntuu siltä, että nyt niinku, mua ei kunnioiteta tässä niinku ympäristössä. Niin mun mielestä pitäisi vaan normalisoida oikeasti sitä, että sä voit niinku lähteä. Tai sanot, niinku avaat sen suun ja puolustat ittees ja poistut tilanteesta. Koska mäkin olen niinku liian monta kertaa ollut tosi ahdistuneena jossain silleen, että ei vitsi, niinku, mä haluan pois täältä, mutta mä en kehtaa tai jotain. Mut silloinhan mä oon niinku tavallaan tehnyt itselleni silleen paskat, koska mulla on ollut sit vaan niinku tosi huono ilta tai päivä siellä ja näin. Niinku, se, että jos mua ahdistaa joku tilanne, mennä jonnekin, missä mä tiedän, että siellä on ikäviä ihmisiä, mutta se on semmoinen kumminkin, mihin mä haluaisin mennä. Se on jonkun mun kaverin niinku, takia. Okei, otetaan esimerkiksi synttärit. Jos olisi vaikka mun parhaan kaverin synttärit, ja mä haluaisin mennä sinne, mutta mä tiedän, että siellä on muutama ihminen, kestä mulla tulee tosi inhottava fiilis, jos ne sanoo mulle mitään. Se, miten mä oon handlannut nämä tilanteet itse, on ollut se, että mä sanon, että sä voit kirjaimellisesti lähteä ihan milloin sä haluut. Jos sulle tulee niin inhottava tai ikävä olo olla jos jonkun toisen käytöksestä, niin sun ei ole pakko olla se. Sä et ole velkaa kenellekään. Pääasia, että sä oot yrittänyt edes, tai että sä oot yrittänyt ilmestyä paikalle ja sä oot ilmestynyt paikalle ja sä oot yrittänyt olla siellä niistä ikävistä asioista huolimatta. Mut kenenkään ei tarvii sietää minkäänlaista paskaa toiselta ihmiseltä. Ei mihinkään silleen rajaan asti. Sehän on nollatoleranssi. Todellakin. 100%. Niin aloittakaa vaikka siitä, että kertokaa itselleni, että ei ole mitään hätää. Mä voin lähteä milloin mä haluun. Ja sun ei edes välttämättä tarvitse sanoa mitään, jos se tuntuu tosi isolta askeleelta. Sä voit vaikka sanoa, että itse asiassa mä lähden nyt kotiin. Että kivaa iltaa teille muille. Että mulla oli tosi hauskaa, mutta mä lähden nyt. Moikka. Ei siihen ei tarvita kirjaimellisesti mitään muuta. Se ei ole niin monimutkaista loppupeleissä. Joo. Puhutaan vähän standardeista. Muista asioista. Joo, siis vitsi oikeasti kun miettii ihan ylipäätään tällä yleisesti, niin siis eihän mulla ole joskus ollut mitään standardeja oikeasti millekään, kellekään. Se on ihan järkyttävää miettiä, kuinka paljon, tai senkin takia varmaan on ollut epävarmempi mitä tänä päivänä, just koska vaan hyväksyy oikeasti vaan kaiken. Ja silleen, vaikka sä oikeasti kuvittelisitkin, että joo, kyllä mä mun mielestä ansaitsen kaikkea hyvää, niin ne ei ole ne sanat, vaan ne on ne teot, mitä sä teet tavallaan itsellesi. Tai kaikki vaan todistaa sitä, että kuinka paljon sä oikeasti sit kunnioitat ittees. Niin joo, kaikille ihmisille
pitää olla ne samat standardit sun elämässä. Koska siis et sä voi niinku hyväksyä sun kumppanilta jotain asioita, mitä sä et hyväksy sun kaverilta. Tai niinku, että jos sun kaveri tekisi tai vaikka haukkuisi sua samalla tavalla, niin sä olisit heti silleen, joo, toi ei ole kyllä niinku hyvä kaveri. Että todennäköisesti nyt niinku menee välit. Mut sitten se sun kumppani, tai sä sallit jotenkin sen siltä, tai se tommonen on niinku aika yleinen juttu, niin mikä on. Niin mä en silleen ymmärrä, että niinku, kyllähän ne ihmissuhteet on ihan eri silloin, kun sä oot jonkunkaan suhteessa tai sä oot kaveri, mutta mun mielestä miksi se kumppani, tai miksi se, sit niinku, miksi se on siltä sallittua? Mutta toikin on niin semmoinen asia, mikä jää huomaamatta, koska kyllä mä koen, että mä oon niinku itse silleen syyllistyn tohon. Ja niinku tosi monta kertaa. Et kyllähän mulla meni ihan järjettömän monta kertaa ennen kuin mä niinku oikeasti ymmärsin, että mistä on kyse. Että mulla ei ole siis vaan niinku sanoja tuohon, koska toi on niin tärkeä asia. Ja sitten mä tiedän myös, että jotkut on ihan varmasti kokenut sellaista, että teillä on teidän kaveriporukassa vaikka joku yksi ihminen, joka koko ajan vaikka nälväilee sulle koko ajan. Tai loki vähän silleen kiusaa. Niin sit se tavallaan kynnys sanoa silleen, että hei lopeta tai kävellä pois tai jotain, niin on niin iso sen takia, koska susta tuntuu, että sä menetät ne sun muut friendit siinä samalla. Mut kuunnelkaa muruset. Fakta on se, että jos ne on sun oikeita frendejä, niin ne ottaa ton tosissaan. Ja loppupeleissä ne jättää myös sen kiusaajan. Ja toi voi tuntua ihan äärettömän isolta askeleelta ottaa sen takia, koska eihän kukaan nyt haluaisi menettää niiden frendejä. Mutta tossakin älä keksi tekosyytä niille. Jos susta tuntuu pahalta, se on valid. Sä et tunne sun tunteita niinku vahingossa. Ne ei ole mitään niinku, ne tulee aina jostain syystä. Ja jokaisella on eri nämä niinku tunnetasot, miten ne tuntee asiat ja muuta. Mutta jos joku asia loukkaa sua, niin ei kukaan muu ihminen voi sanoa, että hei, et toi ei voi loukata sua. Että sä et voi olla loukkaantunut tosta. Sekin mulla tulee mieleen, että kun on vaikka sellaisia kavereita, keillä on joku, että niiden persoonas on semmoinen, että ne vähän silleen aina jotenkin tekee sulle semmoisen tyhmän olon vaikka tai jotain, niin sit tuntuu, että ihmiset pitää jotenkin eri sääntöjä eri kavereilta silleen, että no joo, se nyt vaan on semmoinen, että se nyt vaan on tollanen. Niin että ei sitä pidä ottaa tosissaan tai jotain, mutta siinä on tietty määrä totuutta. Me ollaan kaikki erilaisia ja jonkun toisen läppä voi olla ehkä ymmärrettävämpi. Se riippuu ehkä teidän kaverisuhteen tasosta, mutta se, että pitää miettiä silleen, että haluat sä kuulla sun kavereilta jotain asioita tai silleen, että haluat sä, että sun kaverit on ne ihmiset, ketä vaikka silleen kiusaa sua tai jotain, niin en mä tiedä. Mun mielestä vaikka sä oisit persoonalta tosi rehellinen tai jotenkin sulla olisi tietynlainen huumori ja näin, niin kyllä sun pitää vähän silleen aina katsoa. Se on mun mielestä ihan silleen kypsää, että oikeasti sä vähän katot, kelle sä niitä asioita sanot ja missä tilanteessa ja kaikkea, että niin. Ja kyllähän voi olla, siis mä itse syyllistyn tähän, että mä saatan päästää siis mun suustani vaikka ja mitä. Välillä huomaamatta, että joku toinen saattaa loukkaantua siitä. Mutta tuossakin tilanteessa toi on ollut mulle tahatonta, mutta silti jos joku toinen ihminen on mulle silleen, että hei, et sä loukkasit mua, että mua loukkas toi, niin totta kai mä pyydän anteeksi. Vaikka se on tahatonta ja vaikka mä en ole tarkoittanut mitään pahaa, mutta silloin mun teot on loukannut jotain toista ihmistä. Ja se ei ole mun päätettävissä, että loukkaantuuko se toinen ihminen näistä asioista. Mun mielestä yleisin tekosyy, mitä kuulee ihmisten suusta, ketkä päästään vähän räväkkiä asioita koko ajan tai kiusaa tai muuta, niin on vaan se, että hei, mä oon vaan suorasanainen. Että mä oon vaan tosi rehellinen persoona, mä oon suorasanainen, että mä sanon asiat suoraan. Mun mielestä siinä on tosi iso aukko, että oot sä suorasanainen vai
ootko sä ilkeä. Ootko sä vaan bitch. Kirjaimellisesti. Niin mun mielestä älä myöskään keksi itsellesi niitä tekosyitä. Että koska mä oon suorasanainen, musta on aina sanottu, että mä oon suorasanainen, niin mä voin sanoa ihan mitä vaan mun suuhun tulee. Mä voin sanoa oikeasti niin kuin mitä vaan. Ja se, että jos joku toinen loukkaantuu siitä, niin sit se on sen ongelma. Niin kuin ei näin, todellakaan. Kyllä. Siis se sana, mikä tohon olisi, niin on niin kuin mun mielestä itsetietoisuus. Aika sellainen asia, mikä hittasi mulla aika paljon naamaan, oli siis se, että sä oot kirjaimellisesti vastuussa siitä, mitä ihmisiä sun ympärillä. Sä päätät joka päivä, että mä haluan pitää nämä ihmiset mun elämässä. Sillä, että sä pysyt toksisessa parisuhteessa, toksisessa kaverisuhteessa, toksisessa työpaikassa, niin se on sun omalla vastuulla. Kyllä. Koska ihmiset näyttää sulle jatkuvasti, millaisia ne on. Ne näyttää sulle koko ajan, niin kun, miten ne arvostaa sua, miten ne näkee sut ihmisen, millaisia ne on muutenkin itse ihmisenä. Ja sulle näytetään koko ajan näitä merkkejä. Ja jos sä noista huolimatta oot silleen, että joo, että mä en niin halua olla ilman kavereita, tai mä en halua olla ilman kumppania, tai että mä en jaksa etsiä uutta työpaikkaa, niin sori, mutta silloin se on sun omalla, niin kuin, se on sun oma vika silloin, valitettavasti. Ja mä tiedän, että noista asioista ei ole helppo päästä irti, mutta se, että lopeta niin kuin tekosyiden keksiminen kirjaimellisesti. Vielä niin kuin näin nuorena, mitä mekin ollaan, niin oikeasti älä tuhlaa sun elämää. Niin kuin, mä en jaksa oikeasti, koska sulla on vielä niin paljon oikeasti kaikkea mahdollista edessä. Niin miksi sä oikeasti kulutat ittees jossain tai joidenkin ihmisten seurassa, ketä niinku ei anna sulle mitään hyvää tai niinku näin. Sulla on niin paljon vaihtoehtoja. Niin mun mielestä on vaan tosi tyhmää. Niinku, muakin silleen ärsyttää jopa itteni niinku vieläkin, että mä oon niinku just keksinyt niitä tekosyitä jonkun käytökselle ja niinku uskotellut itselleni, että ei tässä ole mitään niinku hätää. Ja niinku, et mä kuulen tosi paljon sitä ja ihan varmasti joka ikinen ihminen tällä maapallolla, että sä et ansaitse sä ansaitset parempaa. Mutta kun siinä vaiheessa, kun sä oot siinä suhteessa, niin sä et niin kun osais ajatella, sä et niin kun halua periaatteessa kuulla noita asioita, koska sä haluaisit, että se ihminen olisi parempi. Ja sä tavallaan tiedostat sen, että sä et niin kun ansaitse sitä, mutta sä et silti niin kun halua myöntää, että se ihminen on se, joka sulle aiheuttaa tätä niin kun oloa. Että toi on tosi raskasta oikeasti. Niin kun kohdata vaan se fakta. Että tää ihminen on se, joka tuottaa mulle tätä paskaa. Ja siis faktahan on se, että sulle oikea ihminen, kaveri, taas työnantaja tai kumppani, niin se ei ikinä satuttaisi sua noin. Ei edes ajattelisi sitä. Kyllä. Ja siis TikTokissahan on, tai siis mulle on ainakin tullut niitä videoita, siis suomalaisilta ehkä nyt enemmän, että niinku on semmoinen silleen laske sun standardeja, ja sitten niillä on lista niistä standardeista. Joo, mä oon nähnyt näitä videoita. Niin oikeesti kun mua ei naurata yhtään ne, keillä lukee siinä jotain niinku jotain, että ei petä mua. Tai on pitkä. Tai silleen ei mitään muuta. Niinku, että se olisi hauska. Mut kun mua ei oikeesti naurata yhtään. Sä oot vaan silleen not funny at all. Silleen sori, siis mullahan on siinä 37 kohtaa. Sä pääset kohta lukemaan niitä myös. Oi, ihanaa. Mut siis, joo. Oikeesti, jos te olette sellaisessa tilanteessa, että siis teitä on vaikka petetty tai jotain tällaista, ja se parisuhde on päättynyt. Hyvä, että te ette enää ole siinä ja kaikkea. Mutta älkää nyt, Herra Jumala, olko silleen, että joo, kunhan seuraava ei vaan petä mua. Niin kun ei. Mut ihan hyvä, olkaa silleen, ottakaa aikaa itsellenne oikeesti. Että älkää edes puhuko miehille tai naisille tai mitään. Ja tehkää oikeesti kunnon semmonen lista, niinku ihan vaan itsellenne vaikka, että mitä te oikeasti
tarviitte ja haluatte siltä seuraavalta kumppanilta. Niin kun, enkä mä tarkoita oikeasti edes mitään ulkonäköjuttuja tai niin kun, silleen vaan oikeasti, niin kun, mitä te toivoisitte, mikä olisi teidän unelmasuhde, mitä kaikkea te tekisitte, millainen se olisi sulle, miten se kohtelisi sua ja kaikkea, niin tehkää sellainen, koska siis mä oikeasti sanon, että sen jälkeen se jopa osuu niinku kohdalle tai silleen, että ja teidän on paljon helpompi, jos te tapailette jotain, niin katsoa silleen, että no okei, sille ei kyllä ole näitä ominaisuuksia yhtään. Että ehkä se ei nyt sit olekaan se, ja en mä tiedä, silloin on paljon helpompi jotenkin pitää itsesi niinku järjissä. Oikeasti. Tämä on tärkeä asia. Ja yksi asia kans, mikä on siis fakta, että loppupeleissähän sun rakkauselämä, sun kaverisuhteet, ihan mikä vaan, mitä päätät tehdä, niin se ei kuulu kenellekään muulle. Ihan sama, mitä sä päätät ikinä tehdä, niin kuin oli se sitten sulle hyvää tai sulle huonoa, niin se ei kuulu kenellekään muulle. Ja mä oon syyllistynyt myös siihen, että mä oon tehnyt jopa jotain päätöksiä sen takia, että mä miellyttäisin mun ympärillä olevia ihmisiä. Ja toihan kuulostaa ihan siis hullulle. Mutta toikin on semmoinen, mihin me varmasti kaikki ollaan syyllistytty joskus. Siis haluatko kuulla jotain? Kerro ihmeessä. Aina. Siis mä tiedän, kaikki nauraa niin paljon, mutta... Oi muru! Tää on safe siis, space. Joo, mä oon ollut tosi nuori, mutta siis... Mä oon oikeesti mennyt siis parisuhteeseen. Tai niin mä oon seurustellut ihmisen kanssa sen takia, koska mä en niin kehannut sanoa mitään. Tai että mä oon oikeesti ollut sen kanssa, vaikka silleen mä en oo edes tykännyt siitä. Ja mä oon ollut vähän silleen, juu. Mut mä oon jostain syystä ollut silleen, että no joo, se tykkää musta ja niinku... mä haluaisin nyt ehkä poikaystävän niin. Ja että en mä oikein nyt kehtaa mitään sanoa, että no, ollaan sitten... Ei kun mitään. Mutta toikin tippuu siihen ihmisten miellyttämisboksiin. Ja toihan kuulostaa ihan super niinku radikaalilta, että mitä sä oikeasti teet, niinku, mikä sulla vaivaa. Mutta loppupeleissä me niinku osataan silleen ymmärtää toi fiilis, vaikka se ei olisi ihan just tasan tossa asiassa. Mutta kyllä me ollaan varmasti joka ikinen tehty jossain vaiheessa elämää meistä niinku semmoinen päätös, missä me ollaan ajateltu enemmän muiden mielipiteitä, mitä toisen. Ja palatakseni vielä tohon niinku itsensä kunnioitukseen nopeasti, niin yksi pointti, mikä mulla tuli siis TikTokissa vastaan, mikä avasi mun silmät täysin, on se, että kuinka paljon kipua on sulle tarpeeksi, että sä opit. Niin kun kirjaimellisesti, kuinka paljon sä haluat vielä kestää jotain paskaa? Kysy itseltäsi toi. Ja jos sä oot näin, en mä halua kestää mitään paskaa, en mä halua niinku sekuntiakaan, tietenkään. Niin siinä on sulle vastaus, että no, aiheuttaako tää ihminen mulle sitä enemmän kuin yhden kerran mun elämässä? Jos joo, niin dippaa ja lähde pois. Tai jos ala miettiä sitä, että sä lähdet pois. Sekin on jonkun alku. Mut nytten meidän upea Nella. Kerropa sun lista näistä standardeista. Okei, let's go. Asiaa. Siis tää ei sit oo oikeesti mikään poikaystävä hakemus, koska oikeesti mulla on yksi tosi ihana, kuka täyttää nämä mun kriteerit. Tämä on ihanaa. Tässä näette, että se on mahdollista. Kyllä. Okei. Siis tää on vähän, tai siis kaikki näistä asioista riippuu tietenkin tosi paljon, mutta tää olisi niinku se paras mahdollinen tilanne. Eli mä oon laittanut, että on käynyt intin, on käynyt sen jo, ei ole siellä, eikä ole menossa sinne, vaan on käynyt sen, koska mä en yhtään niinku, tai siis, no, ei siinä, jos se on vasta edessä, niin... Low-key sun ei edes tarvitse selittää näitä, koska nämä perustuu sun omiin kokemuksiin. No joo, mutta siis jos se on oikeasti sellainen ihminen, kenestä mä tietäisin, että kyllä se juttu selvii sen intin yli tai niin kuin näin, niin okei, joo. Mutta periaatteessa, joo, jos sä oot käynyt intin, oikeasti respect, koska mä tiedän, mitä sä oot joutunut siellä kokemaan ja tekemään,
Niin, se todennäköisesti sulla on aika paljon niin kuin, semmoista itsekuria tai silleen. Mutta ei kaikki saa irti sieltä mitään. Niin. Niin, se riippuu tosi paljon. Mut joo. Joo. Sitten nää on oikeesti ihan sairaan niinku bare minimum. Että sulla on työpaikka. Ja tai opiskelupaikka, mutta siis mielellään, jos sä opiskelet, niin no joo, riippuu tosi paljon. Mutta et silleen, sä kuitenkin pystyt niinku handlaa sun rahat ja tälleen. Joo, hyvä. Ja että sulla on harrastus tai joku niinku kiva juttu, mitä sä teet vapaa-ajalla. Siis sen ei tarvi olla mitään ihmeellistä, koska mullakin vaihtelee ihan sikan välillä, että mitä mä niinku tykkään tehdä vapaa-ajalla. Et välillä mä luen tosi paljon kirjoja, tai välillä mä taas niinku käyn joka päivä lenkillä tai tälleen. Et se kuitenkin semmonen niinku edes pieni juttu, joku mitä sä ote. teet. Niin. Ja joo, sitten tietenkin nämä raha-asiat kunnossa ja näin, koska sekin on tosi paha, koska se, miten sä käsittelet sun rahat, riippuu tosi paljon myös, miten sut on opetettu. Tai miten sun perhe on niinku kasvattanut sut Kyllä. tekemään ne. Niin, ja siis, joo. Hyvä. Käyttää harvemmin päihteitä tai juo niinku suunnilleen saman verran kuin minäkin. Mut mä en niinku, kun mä en, etkä siinäkään, tykkää, jos polttaa tupakkaa silleen joka päivä. Ja sitten nuuska tai nikotiinipussit tai nää, niin ei oikeasti mielellään, please. Vaikka se ei ole ehkä niin yhtä paha, mutta silti mä... Ja joillakin tää ei ole edes big deal, mutta mä en itse fiilaa siis Niin. ollenkaan. Kyllä. Ja siis jotkut teistäkin varmaan käyttää niitä, että ei siis Se on siinä. ihan fine, mutta Niin. te ette ole onneksi meidän kumppaneita. Niin, siis ei mua niinku kiinnosta mun kaverit. Totta kai saa tehdä ihan mitä haluaa. Ajokortti ja joo, koska mulla on ajokortti. Jos mulla ei ois, niin se voisi olla ehkä eri asia. Mutta koska mulla on, niin totta kai mulla tulee niinku tosi semmonen fiilis, että mä oon niinku mutsi tai jotenkin. Mä hiffaan ton, Niin. koska mä oon ollut mutsi. Mä oon ollut se, joka on kyysännyt ihan kaikkea. Ei mitään, siis itähän mä oon sen tehnyt, ei mua puukalla uhattu. Niin. Mutta silti, kyllä mä sanon, että se on helpompaa, kun on se ajokortti sillä toisella. Joo, ja siis no vielä tämän ikäisenä, jos sulla ei ole käynyt hyvä tuuri, niin sit ei sulla välttämättä ole autoa, niin kuin omaa autoa. Mutta totta kai... No can do. Niin, no. Sitten se vaan on. Niin. Sitten tosi tärkeää myös mulle, että asuu omillaan. Tai on niinku jossain tilanteessa elämässä edes asunut yksin. Tai silleen, en mä tiedä. Koska jos sä et osaa käyttää pesukonetta tai tiskikonetta, tai sä et osaa imuroida, niin sä et ole tottunut pitää huolta sun niin kodista silleen kokonaisuudessaan. Ei silleen pelkästään sun jostain omasta huoneesta. Niin mun mielestä siis se ei vaan niin sovi mulle henkilökohtaisesti se ihminen. Ei todella. Niin se vaan, siis älkää loukkaantuko. Oikeesti. Mutta siis musta tuntuu, että aika moni näistä kuuntelijoista on ihan samaa mieltä. Ja koska se ei todellakaan ole kiva fiilis silloin, kun sä oot yksin se, joka pitää huolta siitä kodista. Niin. Ja älkää ottako, tai silleen, se on niinku pahin tilanne, missä varmaan oikeasti moni suomalaisista on. Siis siinä, että se poika menee niinku äidiltä toiselle. että sä oot kirjaimellisesti sen niin. toinen mutsi. Niin, susta tulee mutsi. Joten älä anna tämän asian tapahtua koskaan. Sitten vie treffeille tai niin kuin ulos johonkin. Ja silleen, mä oikeesti ootan sitä, että joku siis silleen yllättäisi mut. Tai niinku oikeesti, koska jotkuthan ei tykkää yhtään mistään yllätyksistä, mutta kun mä niinku rakastaisin, että mut vaan niinku yllätetään. Niin, mäkin rakastan niin paljon. Tai ylipäätään se, että se on suunniteltu jo valmiiksi. Mulle sanotaan vaan, että hei, sun ei tarvitse miettiä mitään. Näytä nätiltä, pue ihanat vaatteet päälle. Mä haen sut tähän kellonaikaan, tästä
paikasta. Niin. Sun ei tarvitse miettiä mitään muuta. Jep, koska siis kun niin kuin tylsää tai silleen, mäkin olen niin monessa suhteessa, mutta niinku Tilanteessa. niin, että silleen ei mua niinku viedä yhtään mihinkään. Mä oon siis vienyt itse äijää johonkin treffelle, mitä helvettiä. Mutta toikin on vaan se, koska sekin on semmoinen pattern, mihin ne on tottunut. Niin siitä on tavallaan tosi vaikea päästä pois. Ja niinku, eihän meistä varmaan kukaan halua sanoa meidän kumppaneille sille, että hei, voisit sä yllättää mut joku kerta ja niinku tehdä näin, koska sittenhän ne tekee sen takia, koska sä oot sanonut. Ja ei välttämättä edes tee. Niin. No sekin on mahdollista. Siis mäkin oon ottanut sen monta kertaa esiin, mutta niinku ei se tuu tapahtuu. Jos ne ei kirjaimellisesti halua, niin ne ei tee. Jos ne haluaa, niin ne tekee. Ja toi on vaan fakta. Mä sanon, että oikeesti, jos te ootte sellaisessa suhteessa, missä nämä asiat ei tapahdu, niin ei se tuu muuttuu todennäköisesti, jos se on kestänyt tolleen jo kauan. Ei se tule. Nyt jättäkää ne. Nyt, let's get real. Joo. Mitäs siis muut? Mä ajattelen, että mä nyt niinku lue tästä siis ihan joka ikistä kohtaa sen takia, koska ne on niin silleen Yksityiskohtaisia? Niin. Tai siis semmosia niinku, joo, vaikka tykkää eläimistä. Okei. Niin, joo. Se ei ole niin olennaista nyt tähän keskusteluun, mutta joo. Ja siis se, että sun ei tai sit kun me ollaan parisuhteessa, sun ei tarvii välttämättä niinku... Ai me ollaan. Mä odotan sitä päivää. Okay. Niin. Meidän ei aina sun ei tarvii joka treffeillä maksaa. Tai silleen, että mä voin oikeasti joskus tarjota sulle treffit ja näin, jos me ollaan kauan yhdessä. Mutta se on vasta niin kuin silloin. Mutta siinä alkuvaiheessa ja siinä aika pitkälle, niin mä toivon, että sä maksat. Tai niinku, jos joku äijä ei maksa sun ekoitreffejä, niin... Siis joillekinhän tää voi olla ihan silleen, että no what the fuck, tiedätkö silleen, miksi te puhutte tällaisesta asiasta, mutta ne on taas sit meidän omia standardeja. Niin. Ja mitä tuotte sanoa mitään? Mulle? No niin. Siitä otetaan pari syvää henkäystä tähän väliin. Ei, mutta siis kyllä mä voin sanoa, että mulla on, voiko sanoa normaalia korkeammat standardit. Kyllähän mä vaadin nykypäivän ihan helvetisti, siis mun kumppanilta. Varsinkin niin kuin näin alkuvaiheessa, koska niin kuin, kyllä mä oon kokenut aika paljon. Niin. Ja siis mitä se on keltää multa pois? Mä tiedän, siis tosi moni, varsinkin miehet on silleen, että miksi miesten pitää maksaa silloin. Mut sun ei tarvi silloin olla mun mies. Niin, sun ei tarvi viedä mua ulos, oikeasti. Kuka pakottaa ja kuka, niinku, siis kaikki naisetkin ja kaikki, ihan sama, kaikki. Tehkää mitä haluat. Niin, ja vaatikaa ihan mitä haluatte itse. Niin. Niinku, kirjaimellisesti kellään ei pitäisi olla sananvaltaa siihen, että millaiset standardit sulla on. Tai niinku, ketä sä haluat tapailla ja ketä sä et halua tapailla. Se on ihan sun oman pään siis oleva asia. Ja jos sä koet, että se on tarpeellista, vaikka että mä vaadin, että mun ensitreffit on Pariisissa. Niin sit se on niin. Sit se vaan kirjaimellisesti on niin, ja kellään mulla ei pitäisi olla sananvaltaa tohon asiaan. Jep. Ja siis miettikää sitä oikeasti. Mietitään. Että, siis, mä en tiedä keille kaikille mä sanoin, mutta kun oikeasti sen jälkeen kun mä aloin niin kun deittailee äijiä. Äijiä. Miehiä, poikia. Mitä näitä nyt on? Mitä näitä nyt oli? Niin, siis mä olin vaan silleen, että oikeasti, että mä en niinku luovuta, tai niinku, että mä en tyydy mihinkään ennen kuin se vie mut Pariisiin. Tai niinku, että sen mä ansaitsen. Ja nyt mut viedään sinne. No niin. Älkää tyytykö yhtään sen vähempään. Pakko flexaa. Ja flexaa ihmeessä oikeesti. Mut sekin oikeasti, minkä mä oon itse silleen huomannut, että on ihan super vaikeeta niinku uskaltaa odottaa sitä parempaa, koska sä et näe sitä. Sä et voi, kyllähän me ihmiset ollaan silleen, että me ei uskota johonkin asiaan, mikä tulee tapahtua, ellei me nähdä sitä. Kyllähän toi on aika silleen niinku basic juttu. Niin kyllä mun on ollut tosi vaikea päästä jostain ihmissuhteesta irti sen takia, koska mä oon kelannut, että tää on se paras
mitä mä tuun ikinä saamaan. Mut Loki sä dissaat ittees tossa samaan. Niin. Onks toi se paras, mitä sä ikinä ansaitsee? Jos ei sit niinku, kyllähän tässä maailmassa nyt riittää ihmisiä, Herran Jumala. Ja jos sä oikeasti haluat tyytyä yhtään tämmöisen pikkupaskaan, niin sit se on sun oma valinta. Ja sä saat tehdä niin, totta kai sä voit tehdä. Sä voit tehdä ihan mitä sä haluat. Mutta vitsi, mulla sanoa vielä jotain tähän väliin. Joo, Mut basically siis, älkää tyytykö yhtään sen vähempään. Mitä te ansaitsette? Kyllä. Ja no mä katson täältä mun listaa vähän, niin siis, joo, tää on tärkeä, että ottaa sellaisen, tai mä kaipaan, että mies ottaa semmoisen, tää kuulostaa tosi väärältä joidenkin korviin ehkä, mutta siis sellaisen johtajan roolin, jos me mennään johonkin. Niin kun, Siis minä myös, mä vaadin sitä. ihan sama oikeastaan, että mihin. Mutta silleen, että mulla on niin turvallinen olo, että mun ei välttämättä edes tarvitse käyttää mun aivoja. Joo, siis just Niinku oikeesti. Joo, siis mä kaipaan myös. Ja tarvitsen. Sellaisen, että niin kun, sä oot mies. Siis en mä nyt niinku silleen ihan nyt mitään niinku next level silleen, että mä oon ihan niinku joku lapsi, ketä vaan raahataan mukana. Tai silleen, että totta kai niinku, jos me oikeasti mennään vaikka niinku matkalle ja tälleen, niin totta kai tehdään yhteistyötä siinä, että katsotaan mihin me nyt mennään ja niinku, miten sinne pääsee ja näin. Mutta silleen, jos me mennään vaikka johonkin ravintolaan, niin mä oon ollut niin monta kertaa siinä tilanteessa, että mä teen itse varaukset. Tai mä varaan vaikka jonkun, mä oon vienyt mun yhden eksänkin johonkin kylpylään ja hotellin. Mä teen ne varaukset. Ja mä näytän, mä menen siihen tiskille. Ja mä vaan oon sellainen, kun on niinku äitihahmo. Ja eihän tää tietenkään siis tee teistä äitiä, ketkä tekee näin. Niin. Mutta se, että jos on jatkuvaa käytöstä, että tavallaan siinä tulee jo semmoinen fiilis, että sun täytyy hoitaa kaikki. Ne on sun vastuulla. Jos sä et hoida niitä, niin niitä ei tule niinku hoidetuksi. Niin, kyllä. Ja vitsi mä koko ajan unohan. Mitä mä siis sanoo? Mut niin, tosta feminiinistä ja maskuliinisesta energiasta, että mä oon huomannut, että mä oon ollut aikaisemmissa parisuhteissa, lukuun ottamatta tätä viimeisintä, niin mun maskuliinisessa energiassa, ja mä en ole ennen hiffannut, mitä toi tarkoittaa, mutta jälleen kerran TikTok opettaa meille kaikkea, mitä koulussa ei kerrota, niin siellä oli siis jotain merkkejä, että missä tiedät, että sä oot sun maskuliinisessa energiassa ja missä tiedät, että sä oot sun feminiinisessä energiassa. Ja mä olin vaan, että oh my days. Että mä oon tämän koko ajan, kun mä oon oikeasti elänyt tällä planeetalla, niin ollut mun maskuliinisessa energiassa parisuhteissa. Ja mä huolestuin tosta niin paljon, että mä vaan heitin hanskut tiskiin. Mä olin vaan, mä en tee enää yhtään mitään. Toi triggeroi mua niin pahasti. Että mä olin vaan, että oh my god. Että mä en halua, mä en itse halua olla siinä, niinku, siinä energiassa. Se on ihan fine, jos joku teistä haluaa olla. Taas, tehkää mitä haluatte, mutta mä koin itselläni, että se ei ollut se, missä mä halusin olla. Siis kun se on oikeasti jopa, siis mulla oli se mun yksi pitkäaikainen suhde, missä mä olin, niin siis oltiinhan me vielä niinku tosi silleen lapsia ja näin, mutta mulla oikeasti oli tosi stressaantunut olo koko ajan, koska mun piti huolehtia ihan kaikesta. Ja kun mulla oli se fucking ajokortti ja kaikki, mä ajoin meidät joka paikasta, katoin mistä mihin ja niinku kaikki tämmönen tuntui, että niinku kaikki on mun harteilla. Ja silleen mä voin, tai niinku musta tuntuu, että jotenkin biologisesti naiset ei välttämättä ole edes tehty siihen. Koska siis, jos meille on evoluutiokin antanut, silleen miehethän on fyysisesti vaikka isompia ja niinku lihaksikkaampia ja kaikkea vahvempia. Ei nyt joka tapauksessa, en väitä niin, mutta siis, niin miksi mun pitäisi ottaa se rooli? Tai niinku joka ikinen kerta. Niinpä. Niin, joo. Anyways. Okei. Oliko sulla vielä niihin standardeihin vielä? Vielä yksi tärkeä. Kerro. Onhan tässä kaikkea, mitä varmaan jää sanomatta, mutta siis se niinku henkilökohtaisesti mulle on ihan sikatärkeä, että
niin kuin kannustetaan toisiimme meidän tavoitteissa ja elämässä niin kuin kaikessa työhön, harrastuksiin, kaikkeen liittyvässä. Koska siis mä oon tosi semmoinen, että mä rakastan nähdä, että ihmiset niin kuin onnistuu ja saavuttaa niiden unelmia. Koska siis mä oikeasti itken joka ikinen kerta. Esimerkiksi te tiedät varmaan sen Shark Tank, se Leijonan luola-ohjelma. Tiedätkö, missä on niitä yrittäjiä, ketkä siis tulee esittelee niitä juttuja niille, ketä istuu siinä. Ne. Niin siis mä alan itkeä, kun mä näen siinä jotain tarinoita, kun ne ketä esittelee niiden ideoita ja yrityksiä ja kaikkea, niin kun nekin alkaa itkeä silleen, mä oon tehnyt kaiken mä oon antanut kaiken tälle. Niin sit mä alan vaan itkeä. Oi muru. Oikeesti, en mä tiedä, toi on vaan niin tärkeetä. Koska mä vaan näen silleen, että meillä on tää yksi elämä, niin mä toivon, että kaikki saavuttaa jotain niiden unelmia tän aikana. Tai silleen, siis se on mun mielestä elämän tarkoituskin. Että sä teet niin kun kaiken täällä, minkä sä voit. Todellakin, ja älkää oikeasti pelätkö yrittää. Tai niinku sitä, eikö siis... Mitäs tää nyt menikään? Älkää pelätkö sitä epäonnistumista. Vaan niinku, miettikää oikeasti, jos te ette edes yritä. Sä missat kaikki chanssit 100%, jos sä et yritä. Se on vaan karu fakta. Kun on motivational speech. Niin on. Siis tää on oikeasti niin motivoiva jakso. Toivottavasti otatte jotain koppia tästä. Mutta siirrytään nyt sitten seuraavaan aiheeseen. Ellei sä halua vielä puhua. Joo, tossa oli nyt standardit sitten. Nonni. Yes. Seuraava kohta on itsensä rakastaminen. Ja faktahan on siis se, että sä et voi rakastaa itseäsi, jos sulla ei ole itsekunnioitusta. Se on se kaiken perusta. Ja tästä me puhuttiinkin, että sun pitää katsoa, keillä ihmisillä sä ympäröit itsesi. Mä nyt yritän miettiä, miten mä päästän tämän mun suusta ilman, että kukaan loukkaantuu. Ja mä haluan, että kaikki tiedätte, että mä en tarkoita ikinä mitään pahaa. Mutta epävarmat ihmiset sun ympärillä, jos ne lietsoo sulle joka ikinen päivä siitä, kuinka kauhealta ne näyttää itsensä mielestä, niin totta kai se vaikuttaa suhun. Koska mulla on myös käynyt silleen, että joku mun ympärillä on sanonut, mä en nyt sano näitä epävarmuuksia sen takia, että kukaan teistä ei ala miettimään niitä, mutta sanonut jonkun asian, mistä ne on epävarmaa, ja mä en edes ikinä saattanut ajatella sitä. Että oikeasti, että herra jästäs, mun pikkurillin kynsi on epämuodostunut. Tiedätkö? Jotain tollasta. Niin nehän luo sulle uusia epävarmuuksia, missä sä oot silleen, että oh my god, mä en edes tiennyt, että mun kuuluisi olla epävarma tästä asiasta. Ja ton takia sosiaalinen media on niin vaarallinen, koska siellä on jatkuvasti sellaista, että näyttäisinpä mä tolta, oisinpä mä tollanen, niin se, että sä et ole saattanut itse ajatella niitä asioita niinku huonona piirtänä itsessäsi, eikä ne tietenkään todellakaan ole. Mutta se, että joku toinen tuo sen noin pinnalle, saattaa jopa päivittäin, tai vaikka yhdenkin kerran, että se triggeröi sua, niin toi on myös oikeasti yksi semmoinen asia, missä sun kannattaa pitää sun huomio kiinni. Että millaiset ihmiset sun ympärillä on. Onko ne sellaisia, ketkä 24/7 valittaa itsestään? Ulkonäöstä, luonteesta, ihan mistä vaan. Totta kai se energia tarttuu suhun, ja sitä me ei ikinä haluta. Jep, kyllä. Yksinäisyys kasvattaa, seuraavan kohdan nimi. Eli se, että sä koet, että sä et tarvii ketään ihmistä täydentää sua, sä et tarvii sun ympärille loppupeleissä ketään muuta ihmistä kuin sut itses, niin se on tosi tärkeä tieto sisäistää, ja siihen saattaa mennä oikeasti aikaa sen takia, koska toi ei ole helppo asia. Todellakaan, koska esimerkiksi mä silleen personally, mä rakastan olla ihmisten kanssa, mä rakastan mun kavereita, mä rakastan mun perhettä, mä rakastan vaan basically kaikkia ihmisiä. Se on vaan niin upeata, mitä energiaa saa niin kuin hyvistä ihmisistä. Mutta se taito, että sä pystyt ja haluut olla itseskaan, niin on niin kuin kaikista tärkein. Ja myös silloin, jos on tapahtunut jotain tosi inhottavaa ja sä oot niin sanotusti niin kuin pohjalla, niin on semmoinen sanonta kuin, että heikoimmillaan susta on rakentumassa
vahvin versio itsestäsi. Silloin kun sä oot siellä pohjalla ja susta tuntuu, että sä et voi mennä enempää pohjalle, niin siitä ei ole suunta kuin ylöspäin. Jep. Ja siis mulla musta tuntuu, että mun kehitys jotenkin, tai tää lähti siitä, kun mä oon tosi semmonen, että siis mulla on paljon semmosia tuttuja kavereita ja tälleen, mutta tosi vähän sellaisia ihan parhaita hyviä ystäviä, ketä mä näen säännöllisesti. Ja sitten mä oon itse tosi paljon, tai suuren osan elämästäni ollut parisuhteessa. Niin sitten mä oon aina miettinyt välillä, että nyt mun pitää oikeasti opetella olemaan yksin. Ja mä opin sen silleen kunnolla vasta, kun mä olin mun viime suhteessa jäin inttileskeksi. Oi vittu. Niin siis se oli vaan semmonen, että mä en ollut oikeasti tajunnutkaan aikaisemmin, että miltä se tuntuisi. Tai jotenkin se oli tosi, vaikka kyllä mä tiesin, mitä sille odottaa, mutta mä en ole ikinä niin vahvasti alkanut oikeasti nauttia vaan mun omasta seurasta ja tehdä asioita. Mä tein oikeasti niin paljon vaan itteeni varten. Panostin mun ulkonäköön ja terveyteen ja kaikkea ihan sairaasti. Koska mä olin vaan silleen, että no mitäs tässä nyt muutakaan. Ja sit siitä mä opin sen, että ei se olekaan niin paha. Ja nykyään siis se on vaan niin outoa, miten asioita oikeasti oppii. Silleen, että vaikka vuosi sitten, jos mä olisin kuvitellut nyt itseäni tässä tilanteessa, missä mä oon nyt, niin mä olisin ollut silleen hirveän pelottavaa, että sä asut yksin ja sä et olekaan enää siinä suhteessa ja kaikkea, että mitä ihmettä. Mutta oikeasti mulla on kaikki oikeastaan tosi hyvin ja silleen, ei tässä ole mitään. Niinpä, loppupeleissä se ei ole maailman loppu. Taas te ette kuole siihen. Teidän kuuluu käydä se ikävä tunne läpi. Se on se ehkä, minkä monen skippaa. Et se ei ole vaan se, että sä skippaat näin, mä oon iloinen itseni kanssa, vaan sun pitää käydä se paska-asia myös läpi. Se täytyy käydä. Se vaaditaan. Niin se, että sä opit tavallaan rakastaa myös niitä ylä- ja alamäkiä siinä prosessissa. Koska sä kumminkin tiedät, että lopputulema tulee olemaan se, että sä tulet olemaan okei. Että siinä ei sun pitää muistaa vaan, että toi mielentila, toi tilanne, kaikki tosta tulee väistyä. Se on väliaikaista. Aina kun mulla on joku inhottava fiilis tai joku tosi inhottava tilanne, mä vaan silleen, että loppupeleissä kaikki tulee järjestyä. Että mulla ei ole oikeasti mitään hätää. Ja silloin, kun sä oot siinä ikävässä pisteessä, niin se on sitä varten, että sä koet ne ikävät tunteet. Ja sä istut sen fiiliksen alla. Etkä sä lykkää sitä silleen, että sä menet vaikka dokaat tai otat jonkun toisen ihmisen vaikka siihen tai yrität haihduttaa sun mieltä ja tukahduttaa ne tunteet, vaan kun ne tulee, niin sun kuuluu istua niiden kanssa, sun kuuluu tuntea ne, että ne väistyy sit pois tieltä. Kyllä. Se on kaikista tärkeintä. Ja myös sitten ehkä vinkkejä tähän loppuun, että miten sitten näin fyysisesti kohentaa sitä itsensä rakastumista. Niin harrastukset, se, että sä koet, että sä oot hyvä jossain, että sä onnistut, boostaa sun itsevarmuutta huomattavasti. Toinen asia, tsekkaa sun ympäristö, keiden ihmisten kanssa oot. Onko sun ympäristössä joku ihminen, joka vaikuttaa negatiivisesti sun itsevarmuuteen, sun itsetuntoon, siihen, mitä sä tunnet ittees kohtaan. Ja kolmanneksi, jos siellä on joku, niin sano silleen, että moikka. Et mä en tarvitse tällaista ihmistä mun elämään. Joo, ja siis ei tarvii oikeasti antaa loputtomia mahdollisuuksia. Sekin, että oikeasti mäkin oon pitänyt välillä, siis sekin voi kuulostaa tosi raalta. Kyllä mun mielestä anteeksianto on aina hyvä asia osata, mutta siis mitä sitten oikeasti, jos mä laitan vaan kerrasta poikki tai silleen, että miksi ketä muuta se satuttaa. Miksi mun pitäisi sen enempää oikeasti enää katsella. Niin mä oon pahoillani, mutta niin se nyt vaan on mun elämässä. Niin, ja se saa olla, jos susta siltä tuntuu.
Mut joo. Joo. Ihanaa, kun olitte täällä kuuntelemassa toisen jakson. Toivottavasti näistä tuli jotain hyötyä. Jos herää lisäkysymyksiä tai haluat, että me pohditaan jotain tilannetta, joka on sulle vaikeaa, niin meidän Instagram-yksityisviestit on avoinna aina, niin sopivasti dramaattinen. Meidät löytää sieltä. Pitäkää huolta itsestänne ja teidän ympäristöstä ja kaikkea muuta ihanaa positiivista. Nähdään seuraavassa jaksossa sitten. Nähdään taas. murut. Heippa! Moi moi!